Hei, lämpimästi tervetuloa Retorich-ohjelman pariin. Mun nimi on Anna Valliin ja mulla on ilo ja kunnia toimia teidän Retorich-coachina nyt tämän tulevan kevään ajan. Mä innolla odotan, että päästään tapaamaan Kickoff-sessiossa nyt maaliskuussa. Sitä ennen olisi mahtavaa tutustua teihin vähän paremmin, eli jos ehditte ja haluatte, niin kannustan lämpimästi lataamaan alustalle videon, jossa kerrotte lyhyesti itsestänne. Keitä olette, mitä teette sekä työksenne että vapaalla, jos haluatte, ja miksi te teette niitä asioita, mitä teette. Eli miksi? Tärkeä kysymys esiintyessä ja puhuessa. Vaikuttavat esiintymis- ja puhetaidot on yksi tärkeimpiä työelämätaitoja nykyisin, ja riippumatta siitä, missä tehtävissä on tai minkälaisia hommia tekee, missä muodossa päivittäin, niin me ollaan jatkuvasti tekemisissä toisten ihmisten kanssa, sekä sisäisten että ulkoisten sidosryhmien, ja vaikutetaan ihan koko ajan toisiimme ja ihmisten mielikuviin meistä ja meidän tuotteista ja palveluksesta, sekä tietysti siitä yrityksestä, mitä me edustetaan. Eli innolla odotan, että päästään kehittämään näitä teidän kanssa kokonaisvaltaisesti nyt tulevan parin kuukauden ajan, jos herää mitä tahansa kysyttävää, niin laitelkaa viestiä, muuten nähdään Kickoffissa. Tästä tulee huikea kevät. Nähdään pian. Moikka moi!